Tervetuloa tänne Tomaksen meikkikouluun. Milla on laittanut meidän kuvaajan laittamaan sille tekoripsiä. Laitetaan. Voidaan mekin katsoa silmällä, löytyy sitäkin tää jotio. Toi kamera tulee lähemmäs kuin tää mun pinset. Odotan, mä nyt koitan kerran. Kiitoksia sinulle kertaan. Kiitoksia tänne. Etenkin Katjalle ja Millalle, jotka kannustaa meitä. Täällä ollaan. Nää laitetaan nopeasti.